Uusien viestien määrä on 1. No terve, Esainen tässä soittaa suuntaan ja aamuna mä vihdoin sen mahdollisuuden lukea tämän sun pokerifilosofian kirjoituksen, joka on kyllä tosi voimakas ja myös inspiroiva, ajatuksia herättävää. Sitten tämä sun jäntevyys ajattelussa, tämmöinen elastisuus, moniulotteisuus, tämä on hyvin vaikuttava. Ja se kontribuutio, mikä sulla on annettavana, mikä tästä hehkuu sieltä takaa läpi, on tosi suuri. Haluaisin vaan kiittää tästä tekstistä ja onnea matkaan. Olisi tosi hienoa saada jonkun mun pidempi juttu, jos aika lyhyt kuitenkin siltä vuoden penkireen hommeli. Irti ottaa Alamolla viikon päästä olisi tämmöinen yksi konteksti, 2-päiväinen juttu. Jos katsot tuolla hakusanaa, niin se löytyy helposti. Tämän vuoden tasoukset on molemmat tällä hetkellä loppu, mitä varmaan sitten tapahtuikin muutosta, mutta joka tapauksessa 5 joku peruukka niin päin. Mutta onneen matkaan sun elämässä. Tämä oli tosi hieno saada sun essee ja aistia sun hengen voima, mikä tästä tulee läpi. Onneen matkaan. Palataan sen. Kiitos, moi moi.